Tiliikenne-laki muuttuu ensimmäinen kuudetta. Siitä on mediassa paljon puhuttu päästömanipulaatioiden poistamisena. Tämä koskee siis satoja tuhansia suomalaisia, joten me haluttiin ottaa tästä selvää, miten tämä oikeasti menee. Tervetuloa taas Autohjelmanin podcastin pariin. Tänään meillä on vieraana Trafikomin Teemu Toivanen, johtava asiantuntija. Tervetuloa. Kiitos kutsusta. Mahtava saada sinut tänne vieraaksi tänään keskustelemaan päästömanipulaatiolaista – ja miten se vaikuttaa autojen virittämiseen. Tämä lakihan astuu nyt voimaan ensimmäinen kuudetta. Käydään alustavasti vähän läpi taustoja ja kontekstia, miksi tämmöistä on säädetty, mitkä on ne lainsäädännölliset näkökulmat, miten sitä valvotaan ja havaitaan. Ja sitten me ollaan kerätty myös autoharrastajien kysymyksiä, niin käydään niitä läpi loppupuolella ja sitten viimeisenä sit vielä autojen vai tai ton, ö, lakimuutoksen vaikutukset autojen virittäjille ja omistajille mikä on päästömanipulaatiolaki? Joo, lähdetään toki. Eli nythän on tosiaan tässä päästömanipulaatioasiassa niin kyse ajoneuvolain muutoksesta. Ja, ja, sinne nyt tosiaan sitten tulee pykeliä, joissa käsitellään myös tätä päästömanipulaatiota ja sitä kautta se sitten tulee. Ja tämä niin kuin on, on, oikeastaan lähtenyt liikenteeseen koko Euroopan laajuisesta ongelmasta ja siellä on oikeastaan niin kuin kaksi, kaksi sellaista päädriveria siihen, että on, on, toisaalta tämä ympäristön suojeluasia ja sitten myös harmaan talouden estäminen. Eli jos, jos laskennallisesti katsotaan, niin esimerkiksi liikenteen aiheuttamat pienhiukkaspäästöt niin aiheuttaa Euroopassa enemmän ennenaikaisia kuolemia kuin liikenneonnettomuudet. Ja, ja tosiaan sitten se, niin mistä ollaan lähetty liikkeelle, niin on tosiaan niin kuin, raskaan kaluston päästömanipulaatiot. Ja, ja siellä on sitten niin kuin havaittu sekä, sekä, kovasti niin kuin partikkelifilttereiden poistamisia ja sitten myös SCR-järjestelmien pois ja, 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 silloin sitten helposti ollaan myös siinä tilanteessa, että osa kuljetusyrityksistä niin on tavoitellut epäreilua ja kilpailuetoa tällaisilla laittomuuksilla ja se, se on niinku se konteksti, missä on lähetty liikkeelle. Et, et siellä on, on, sekä että tämä ympäristö että harmaa talous. Ja tuota, oliko vaan niin helppo siinä sit ottaa henkilöautojen puoli tavallaan siihen mukaan, ettei keskittynyt pelkästään sitten raskaan kaluston puolelle vai? No, no kyllähän siinä niinku on se tilanne sen kaltainen, että niiden päästöjen lisääntyminen niin on ihan samankaltaista sekä kevyissä että raskaissa, kun jo, jos sinne niin kuin lähdetään sellaisia muutoksia tekemään, että se jollain tavoin se pakokaasujen jälkikäsittely häiriintyy. Ja siinä se olisi vähän sitten outoa, että olisi säädetty semmoinen laki, missä ikään kuin toinen puoli jätetään kokonaan huomioimatta. Joo, jo. vähän, vähän tuota, kerrot lyhyesti tuosta päästömanipulaation laista, mutta onko sillä Osaatko lyhyesti kertoa sen niin tarkan tavalla Eli tosiaan päästömanipulaatiolla tarkoitetaan kaikkia sellaisia muutoksia niin moottorin ohjaukseen tai pakokaasun jälkikäsittelylaitteistoihin, joilla voi olla vaikutuksia siihen ajoneuvon päästöihin. Eli siellä on, on tosiaan se ohjelmamuutokset erilaiset, on se sitten partikkelifilterin poisto, EGRn tulppaus tai mitä muuta sitten onkaan, niin kaikki tällaiset muutokset on nyt sitten määritelty päästömanipulaatioiksi, jos niillä on vaikutus siihen, mitä pakoputken päästä ulos tulee? Siinä itse laissa niin lukee, että se on nämä osat, mitkä vaikuttaa siihen suoraan niihin päästöihin. Kyllä. Ja tuota, sitten, kun on esimerkiksi joitain joku mekin vaihto, niin kyllä sekin loppupeleissä vaikuttaa niin kuin päästöihin, auton päästöihin. Melkeinpä kaikki, mitä autolle tekee, mm -hmm. niin vaikuttaa päästöihin. Ihan renkaiden vaihto, kaikki tämmöiset niin kuin pienetkin asiat. Mutta tämä niin kuin, tää laki on tarkoittanut niin kuin ainoastaan sitten, että ei katsota niin, kuin niin, tarkasti sitä, että katsotaan ainoastaan sit niitä niin kuin just DPF ja ei ja tämmöisiä, mitkä niin kuin järjestelmiä tehty sille. Joo, kyllä. Niin kuin niiden poistoa. Joo, eli käytännössä siis lakipykälä on niin, että moottorin ohjaus ja pakokaisun jälkikäsittely esimerkiksi sitten, jos nyt mietitään ilmansuodattimen vaihtamista, niin sitä ei ole siinä laissa eritelty. Ja, ja toki siellä ei siis sinänsä muitakaan komponentteja ole on nimetty yksitellen. Ja, ja sitten meillä on myös niin trafikomin määräys ajoneuvon rakenteen muuttamisesta, missä siellä on sitten myös niin kuin tähän liittyvää sääntelyä, ja, ja sielläkään niin kuin esimerkiksi tämä ilmansuodatin ei ole semmoinen asia, mikä katsottaisi sellaiseksi komponentiksi, että, että sen muuttaminen olisi luettavissa päästömanipulaatioksi. Se tarkoittaa tosiaan, että päästölaitteiden poistua, mutta onko se myös sitten tämmöisiä perusteho-ohjelmointeihin liittyvää No, Miten se niin kuin määritellään siellä joo. laissa? No, siellä, siellä on mainittu, että muutokset moottorin ohjaukseen. Ja, ja jos mietitään, mietitään sitä teho-ohjelmaa siellä, niin sehän ei välttämättä ole vielä luettavissa päästömanipulaatioksi. Eli jos, jos se ei vaikuta päästöihin ja se on osoitettu, ja, ja käytännössä siinä on nyt sitten kolme vaihtoehtoa, mikä tämmöiseksi osoitukseksi käy, eli se voi olla EU-tyyppi hyväksytty se, softa. Sitten se voi olla, että siitä on ilmoitetun tutkimuslaitoksen selvitys tai sitten, sitten tuota hyväksytyn asiantuntijan lausunto. Ja, ja käytännössä meillä Suomessa on ainoastaan yksi ilmoitettu tutkimuslaitos, kenellä on pätevyysalueessa nämä päästöt. Eli käytännössä Suomessa tällä hetkellä sinne vaihtoehdot on joko hankkia sille softalle tyyppihyväksyntä tai sitten testien kautta tutkimuslaitoksen lausunto, että sille ei ollut vaikutusta. Että edelleen se ajoneuvo täyttää ne käyttöönottoajankohtaiset päästövaatimukset. Päästömanipulaation noita komponentteja on paljon ollut puhetta, niin Just dieselautoista on dpf eli hiukkassuoletinta. On sitten EKR, mikä sitten kierrättää sitä pakokaasuja. Ja sitten tämä AdBlue SCR-järjestelmä. Niin onko sitten pensa onko pensa-autolle mitään muutosta tämän lain niin kuin myötä? No joo ja ei. Eli, eli tavallaan siis sinänsähän tämän niin kuin päästötason muuttaminen on ollut kiellettyä tähänkin saakka. Eli nyt sitten pykälät tuo siihen myös hieman erilaisen sanktioinnin mukaan. Ja to, tokihan niin kuin vuodesta 1992 asti meillä on ollut pakollinen kolmitoimikatalysaattori – että bensa-autoissa ei sitä tähänkään asti saanut sieltä poistaa. Ja, ja ihan samalla tavalla nyt, nyt sitten ne pakokaasun käsittelylaitteistot, mitä siellä bensa-autossa on, niin niiden poistaminen käytännössä on mahdotonta jatkossakin. Eli siitäkin sitten saisi yhtä lailla sakkoa kuin dieselautoissa. Ky kyllä, ihan, ihan vastaava rangaistavuus siinäkin on. Jos aiheena tämmöinen, että kuka on vastuussa, niin kellä on sitten se todistusvastuu todistaa, että onko se auto ohjelmoitu. Jos vaikka hypoteettisesti on joku poliisi pysäyttää ja epäilee, että auto on ohjelmoitu, niin kummalla on se sitten vastuu siinä todistaa, että onko se ohjelmoitu vai ei. Vai miten siinä niin tämmöisessä tilanteessa niin kirjaan mukaan pitäisi edetä. Tietenkään, että on poliisi, niin et voi niin suoraan, ja... suoraan niin sanoa, että miten se menee, mutta miten se... Onko siinä laissa mitenkä mainittu, että miten se todistusvastuu siinä menee? No sitä ei ole niin kuin sinänsä tuolla tasolla laissa kirjoitettu, mutta – ja edelleen en ole poliisi, enkä, enkä voi heidän puolesta ottaa kantaa, mutta – tämmöinen vankka epäilys minulla on, että ei, ei rangaistuksia pelkän epäilyksen perusteella määrätä, vaan että kyllä silloin – silloinhan se täytyy osoittaa, että se on ohjelmoitu, eikä, eikä, ehkä niin päin, että käyttäjän tulisi osoittaa, että sitä ei ole ohjelmoitu. Ja se on tosiaan aika vaikeaa lähteä todistamaan. Jos, jos kaikki päästölaitteet on vielä autossa, niin se on aika vaikeaa periaatteessa todistaa, että se auto on ohjelmoitu. Toki, tai varsinkin missään niin kuin katsastuspaikassa tai tämmöisessä, niin hän ne oikeastaan, mitä laitteita taisi katsoa, että onko auto ohjelmoitu. Joo, ja no, tässä nyt niin kun on varmasti monia mahdollisuuksia, ja, ja kyllähän sieltä niin kun oikeilla laitteilla on mahdollisuus saada erinäköisiä ohjelmistoversioita ja niiden tarkastussummia ja mm. kaikkea muuta. Et sinänsä osaava tutkija sen kyllä pystyy selvittämään. Ja, ja, se, se toki nyt sitten, että kuka tekee ja mitä tekee, niin – se on, on varmasti semmoinen, että aika näyttää, että mikä se todellisuus tulee olemaan. Tuntuu, että on vähän, vähän niin kuin ilmassa vielä tämä, tämä osuus niin kuin tästä laista, että miten sitten oikeasti käytännössä nämä tulee tapahtumaan. Ja... No, minullahan ei tietysti ole <hah> niin. mitään näkyvyyttä siihen, että mm -hmm. mitä poliisi on suunnitellut tekevänsä ja missä vaiheessa he menevät. Että, että sinänsä se liikenteessä tapahtuva valvonta, niin sehän mm -hmm. on poliisin asia. Joo. Yeah. Sitten tuo vastuusta. Tämä käy varsinaisesti ehkä täysin sun, sun niin alle menee, mutta toi niin takautuva vastuu. Jos vaikka auto on jo ohjelmoitu vuosia sitten ja vaikka ostat sen auton, totta kai liikkeellä on sitten vastuu hmm. siinä, kun on myynyt sulle sen auton, mutta miten sitten, jos lähtee hakemaan sitä, että kuka sen on tehnyt ja ei ole niin mitään Joo. Niin kuin tieto, miten se takautuva, onko siinä mitenkään takautuvasti vastuuta? No, no lähtökohtaisesti tietysti kuljettaja, omistaja tai pysyvä haltio on, on vastuussa siitä, että se ajoneuvo on, on liikennekelpoinen. Ja, ja silloin sitten, kun tämmöinen auto liikenteestä tavataan, niin kyllähän tuo lainsäädäntö lähtee siitä, että kun sitä liikenteessä käytetään, niin sen täytyy ne vaatimukset täyttää. Ja, ja se nyt sitten, että kuinka poliisi sitä lähtee tulkitsemaan, että kuka nyt on sitten vastuussa. Että sehän on hyvinkin mahdollista, että se on – joku muu on sen ohjelmoinut vuosia sitten ja, ja silloin et voi välttämättä itse olla tietoinen siitä, niin en valitettavasti – tiedä, että miten, miten poliisi näihin suhtautuu, mutta lähtökohtaisesti ainakin se on aika ilmeistä, että se jatkossa – tulisi, ennen kuin käyttöliikenteessä jatkuu, niin saattaa sellaiseen kuntoon, että se ne vaatimukset – että se on sitten taas ihan täysin niin poliisin, poliisin puolelta se, että miten, miten sitä lähtee tuota niin, tekemään. No, miten sitten, jos mietitään tätä yritystoimintaa tässä ympärillä? Suomessa on kuitenkin aika paljon yrityksiä, jotka tekee näitä teho-ohjelmointia keskittyy Kyllä. siihen autojen virittämiseen. Niin millä tavalla tämä tulee vaikuttaa heidän toimintaan? No joo, siellähän varmasti niin on, on, ihan merkittävääkin vaikutusta sinne, sinne kentälle. Tosiaan tässähän nyt selkeästi myös sitten lakimuutoksen myötä, niin tulee kielletyksi myydä ja asentaa sellaisia muutoksia ajoneuvoihin, joiden asentamisen jälkeen se ei enää niitä pakokaasupäästövaatimuksia täytä. Ja, ja sinnekin sitten tosiaan niin kuin rangaistavuus tulee, jos, jos sitten tämän kaltaisia muutoksia tekee. Mutta sitten kuitenkin niin kuin tässä täytyy muistaa semmoinenkin, että nythän ei ei kategorisesti kielletä kaikkia ohjelman muutoksia, vaan ainoastaan ne, millä aiheutuu muutoksia siihen päästötasoon. Eli käytännössä ne ohjelmat pystytään kuitenkin testaamaan ja osoittamaan, että jos ei niillä vaikutuksia ollut, niin silloin sen kaltaisia ohjelmia saa myydä ja asentaa jatkossakin. Kyllä, just näin. Ja tota, numerot kiinnostaa aina ihmisiä. Halutaanko me puhua jollain tavalla vähän, että minkä näköisiä rangaistuksia tästä on sit tulossa yrityksille, jotka niitä tekee, tai sitten taas puolestaan yksityisille, jotka on ohjelmoinut autonsa? Joo, no voidaan vähän keskustella. Eli tässä on tosiaan, niin kuin mainitsit, niin kaksi puolta, että tavallaan se muutoksen tekijä ja sitten se ajoneuvon käyttäjä. jos nyt aloitetaan tuosta muutoksen tekevästä yrityksestä ja siellä, silloin heille voidaan tämmöinen seuraamusmaksu määrätä, jos, jos havaitaan, että, siellä on asennettu sen kaltaisia muutoksia, jotka sitten päästötasoihin vaikuttaa ja, ja, sinne on nyt sitten asetettu semmoinen, että jos, jos, nyt on yrityksestä kyse, niin se voi se seuraamusmaksu korkeintaan olla 30 000 euroa, mutta sitten siellä on kuitenkin se, että korkeintaan prosentti edellisen tilikauden liikevaihdosta. Ja, ja, sitten taas, että jos ei ole kyse yrityksestä, vaan, vaan henkilöstä, joka sen muutoksen on tehnyt, niin silloin tuommoinen 3000 euron Seuraamusmaksu on mahdollinen. Ja, ja sitten taas tuo liikennevirhemaksu, joka määrätään sen ajoneuvon omistajalle tai pysyvälle haltijalle, niin siinä on sitten tuota kolme painokategoriaa. Eli siellä on ajoneuvot, jotka on alle 500 kilosia sitten on yli 500-3500 kiloja ja sitten on nämä raskaat ajoneuvot yli 3500 kiloa. Ja, ja siellä on, että jos se omistaja tai haltija on yksityishenkilö, niin alle 500 kiloa silloin se liikennevirhemaksu voi olla 300 euroa. Sitten jos se on 500-3500 kiloa, niin se on 1000 euroa ja yli 3500 kiloa, niin se on 3000 euroa. Ja sitten tosiaan näille yrityksille tämä liikennevirhemaksu, niin se on sitten suurempi kuin yksityishenkilöille ja, ja siellä on tosiaan semmoinen, että alle niille 500 kilosille niin se on 10 000 euroa, yli 500 alle 3,5 tonnia, niin 20 000 euroa, ja raskaille yli 3,5 tuhannen kilo ajoneuvoille, niin se on sitten se 30 000 euroa. Eli tämä vähän niin kuin, jos on vaikka joku taksifirma, niin lukeutuuko se just tuohon? Joo, kyllä. Tai jos on kyse raskaista ajoneuvoista, ne. niin kuljetusyritys. Kyllä. No tässä on aika kattavasti kuitenkin käyty läpi nämä lainsäädännölliset näkökulmat, niin pitäisikö meidän siirtyä tästä valvontaan ja havaitsemiseen? Millä tavalla noita päästömanipulaatioita sitten havaitaan? Joo, eli siellä nyt on toki monenmoisia muutoksia ja monenmoisia keinoja niitä havaita. Ja, ja tietysti niin kun osa muutoksistahan on sellaisia, että ne ihan visuaalisella tarkastuksella voidaan havaita. Että jos sieltä on esimerkiksi komponentteja poistettu, niin ne on ihan mahdollista löytää. Sitten siellä on, on sellaisia muutoksia, mitä pystytään mittalaitteilla hoitamaan ja havaitsemaan. Ja, ja sitten on myös tuota. Sen kaltaisia muutoksia, että sitten käytännössä täytyy olla riittävän monipuoliset OPD-työkalut, millä pystytään aika syvälle menemään sinne järjestelmiin ja sitä kautta, kautta löytämään sitten niitä eh, mahdollisia muutoksia. Eikö semmoisetkin työkalut ole aika, aika harvassa, että miten niin kuin pääsis, pääsis sitten oikeasti katsomaan, että mitä sinne ohjelmaan on muutettu? No Näinhän se on, että ei niitä ihan joka paikasta löydy ja, ja tässäkin nyt sitten on varmasti niin kuin monia lähestymistapoja ja jos nyt mietitään poliisin toimintaa, niin, niin hehän voivat hankkia just sen kaltaisia laitteita, kun tarpeelliseksi kokevat ja minä tiedän, että heillä on, on tiettyjä laitteita koekäytössä ja käytössä ollutkin, että millä näihin on jo nytkin teknisten tienvarsitarkastuksien puitteissa mentyjä, selvitettyjä, havaintoja tehty. Ja, ja sitten taas tuota yhtenä keinonahan poliisilla on myös valvontakatsastukseen määrääminen ja, ja sitten taas siinä se valvontakatsastuskin voidaan suorittaa myös rekisteröintikatsastuksen laajuudessa, milloin katsastajalla on myös sitten mahdollisuus erinäköisiä dokumentteja edellyttää siltä ajoneuvovaatimusten mukaisuudesta. Et sinänsä keinoja on, ei varmastikaan täydellinen maailma ole, että kaikki mahdolliset muutokset olisi mahdollista tosi helposti havaita ja, ja näin, mutta kyllä siellä niinku on laaja valikoima keinoja käytettävissä. Et jos ne miettii, no voidaan puhua tämmöisistä, mitä pelkällä ohjelmalla – niin Esim. jotain SCR-järjestelmiä, kun ottaa pois, niin sitä ei välttämättä tai sillä tavalla silmillä näe, ellei siinä ole jotain fyysistä, mitä niin kuin näkee. Niin semmoisenkin kattaminen siitä ohjelmasta, niin noita moottoriohjauksiakin, kun on ihan niin kuin lukuisia eri merkkejä, malleja, niin näen itse vaan niin kuin aika vaikeana sitä, mitenkään, että jo Katurilla olisi sellaiset laitteet näkis laajasti että onko siellä tehty mitään muutoksia. Kun silloin se joutuisi periaatteessa verrata siihen vakio-ohjelmaan. Se jotenkin kuulostaa siltä, että semmoinen idyyli laite, mikä hoitaisi kaiken, on vaan semmoinen unelma tai semmoinen, mistä voisi vaan toivoa, että semmoinen on olemassa. Jotenkin toki sä et varmaan halua puhua tarkemmin, millaisia laitteita on käytössä tai tulee olemaan käytössä. No joo, siis Oikeastaan niin kuin ehkä se, että yksi asia, mikä tähänkin liittyy, niin meillähän on, on käynnissä tällä hetkellä katsastusdirektiivin muutos. Ja, ja sitä kautta sitten kaiken näköistä uutta laitetta saattaa olla joku sen vuoden päästä tulossa. Ja, ja niin kuin keskustelussa nyt on laajastikin esimerkiksi juuri tämmöinen niin erinäköisten ohjelmistoversioitteja ja just näiden tarkastussummien – vertailu ja myös se, että sinänsä velvollisuus myös ajoneuvovalmistajalle toimittaa ne tiedot, että mikä ohjelma kyseisessä autossa pitäisi olla ja, ja minkälaisia tarkastuslukuja sillä ohjelmista versiolla siitä ulos saadaan. Ja tavallaan, että se, se on yksi aika tehokas keino havaita, että onko siellä muutettu jotain. Sehän ei vielä kerro, että mitä on muutettu, mutta, mutta sitten tavallaan niin kuin Ollaan siinä tilanteessa, että jos, jos tiedetään, että ajoneuvo on hyväksytty jollain ohjelmistolla, ja jos siellä on joku muu ohjelmisto, niin silloinhan sitten taas sen omistajan tulee osoittaa se muutoskatsastuksessa, että se ohjelma, mikä siellä on, edelleen täyttää ne päästövaatimukset. Niin, ja sitten se vastuu tavallaan siirtyy siihen tavallaan sitten omistajalle todistaa, että ei ole mitään vaikka siinä on tehty jotain muutoksia, ohjelma on, ei ole mitään niinku siihen liittyvää, siihen, niin, no, mitkä siis mitkä vaikuttaisi päästöihin vai? Joo, siis se, että jos, jos tämän kaltaisia päästöihin vaikuttavia muutoksia tehdään, niin totta kai siihen, siinä muodostuu aina se muutoskatsastusvelvollisuus. Ja sen muutoskatsastuksen edellytyksenä on se osoitus siitä, että päästöt ei ole muuttunut. Onko sitten, esimerkiksi Bossilla jotain tämmöisiä työkaluja, millä pystyy sitten heidän moottoriohjauksia niin lukemaan niin, kuin niin, laajasti, että pystyy lähettää sitten tiedot just vaikka PMVlle, että tämmöiset tuota, ohjelmaversiot sisässä ja sillä vertailemaan sitten. Vähän niin kuin mitä sanoit, vai onko se sitten? No, mä, mä, en niin kuin tunne noiden niin. laitevalmistajien logiikkaa, millä ne toimii, mutta käytännössä niin se lähtee siitä suunnasta, että se tota... ensisijaisestihan siellä on tietysti sisällä se ajoneuvonvalmistajan hyväksyttämä softa. Ja, ja se tarkastelussa antaa tiettyjä parametreja, mitkä se ajoneuvon valmistaja tietää, että tällaiset sieltä tulee. Ja ja sitten että kun sitä muutetaan, niin nämä tietyt asiat muuttuu joka kerta ja sieltä tulee erilainen lopputulos. Ja, ja tavallaan siinähän niin kuin sitten tieto riittää, että no tämä ei ole enää se valmistajan hyväksymä, hyväksyttämä softa, että se on nyt jotain muuta. Ja sitten kuka sen softan sinne onkaan tehnyt, niin hänenhän tietysti tulisi toimittaa asiakkaalle ne dokumentit siitä, että hei tämä softa täyttää nämä vaatimukset edelleen. Kuulostaa aika kallilta laitteelta, jos pystyy kaikkeen, kaikkeen sitten tuohonkin. Mites Tämähän ei välttämättä vaadi ihan valtavan kallista laitetta silloin, että jos ei tarvitse päästä joka ikiseen ohjausboksiin sisälle kattoon, että mitä se itsessään sisältää, vaan tavallaan, että sieltä tarvitaan ne ikään kuin tarkastusluvut. Mm. Niin. Et sieltä tulee vähän niin kuin se kyllä, ei. Vähän niin että niin tarkasti tarvitse mennä sitä katsomaan. Niin. onko muutettu sitä. Käytännössä näin, että, et niin kuin, että siellä on joku, joku softa, jolla on joku versio, ja, ja sen softan läpi tulee tämmöinen tarkastussumma. Ja sanoit, että tämmöiset laitteet olisi mahdollisesti tulossa vai on tulossa? Eh, no, mahdollisesti. Et tosiaan niin direktiivimuutos on vastapöydällä, että EU-komissio ei ole vielä edes sitä ehdotusta parlamentin ja neuvoston käsittelyyn antanut. Että mitä se niin tulee pitämään sisällään, niin se, se on vielä täys arvailu ja se voi olla, että mitään tällaista ei tule. Se, se selviää kyllä sitten, kun se käsittely edistyy, mutta toistaiseksi te ei voi tietää. Mutta niin kuin noin Ylipäänsä niin keskustelussa kuitenkin on se, että olisi tarpeellista kyetä myös, eikä pelkästään niin moottorin ohjaukseen, vaan myös niin kuin turvallisuusvarusteisiin ja sellaisiin, niin päästä valvomaan sitä ohjelmiston versiointia. Eihän se tarvitse olla kuin joku tota, automaattiajamiseen liittyvä järjestelmä. Ja ihan samalla tavalla, kuin niitä autoihin tulee, niin varmasti voi olla, että jotain toiminnallisuuksia halutaan jälkikäteen vaikka lisätä tai, tai kytkeä pois päältä. Ja, ja sielläkin niin vastaavanlainen ongelma on, että niitä ohjelmiston versioita ja täytyy kyetä tavalla tai toisella seuraamaan. Sitten Olisi vielä kysyä tuosta, tuosta, että onko nämä enimmäkseen sitten tehdä nämä tarkistukset niin katsastusasemalla vai sanoit, että niin kuin poliisikin niitä tarkastelee toki saattaa pysäyttää, kun autossa näkee, että tulee mustaa savua putkesta ja sitten alkaa kyselemään, onko tota, näillä jotain tarkempaa niinku, suunnitelmaa, toki vieläkään, että on poliisi, että no. voi niinku, sen se kummemmin sanoa niinku, heidän, heidän tota, suunnitelmista, mutta onko tiedossa mitään suurempia, onko se yleensä sitten vuosikatsastuksen yhteydessä? No, tässäkin ehkä niinku, voisi sitä asiaa lähestyä niin, että ne tietyt asiat katsotaan edelleen määräaikaiskatsastuksessa. Ja toki niin kuin realiteettihan on se, että tuota, siellä tehdään silmämääräinen tarkastus, että komponentit on ja ne näyttää sille, että ne on ehjät ja näin. Ja sittenhän tiettyjä mittauksia. Ja, ja tällä hetkellä osa muutoksista, niin esimerkiksi ei näy millään tavoin katsastuksessa, ja, ja silloin tilanne on aika haasteellinen. Ja sitten taas poliisi valvoo tien päällä, ja, ja heillä niin kuin sitten, tota, no he niin kuin säännöllisesti tekevät raskaan kaluston valvontaa, mikä on, on niin kuin toinen asia, ja sitten on tämä kevyen kalustonvalvonta, mikä ei ole ehkä samalla tavoin niin – niin, äh, Sano, ehkä nyt voin, voin käyttää sanaa organisoitua, että ei oteta sellaisia tehovalvontoja, että nyt pysäytetään tuosta kaikki henkilöautot ja tehdään niille tekninen tienvarsitarkastus. Mitä sitten taas raskaalla puolella, ei nyt ehkä kaikkia pysäytetä, mutta pidetään tämmöisiä niin selviä kampanjoita. Mutta tosiaan katsastuksessa katsotaan osa, osa, osa tien päällä ja ne sitten voi johtaa erilaisiin lopputuloksiin, että miten asiaa lähdetään jatkoselvittämään tai ei. Kyllä, just näin. Ää, tässä oli mielestäni tosi hyvää keskustelua ja aika laajastikin käytiin läpi tätä valvontaa ja havaitsemista, mutta se mistä me saatiin tosi paljon, kun me kysyttiin tota, erilaisissa ryhmissä ja foorumeissa niin kuin autoharrastajilta, että kun me ollaan tekemässä juttua, niin saatiin ensinnäkin tosi hyvää palautetta, että ollaan ylipäätään tekemässä tällaista ja tuodaan niin Trafikomin näkemystä myös tälleen vähän kevyempään muotoon katsojille ja kuulijoille. Yksi kysymys, mitä on tullut pöydälle. Jos autossa, vaikka katsastuksessa, päästöt on koholla, vaikka viattuneen tai huonolaatuisen komponentin vuoksi, niin millä tavalla sitten eritellään se, että onko se tahallinen päästömanipulaatio vai onko se sitten, että DPF on vaan tiesä päänsä tai päässä tai mitä ikinä Joo. Mikä niin kuin olisi semmoinen? No, tä tässäkin niin. ehkä, kun mietitään eri, eri viranomaisten rooleja, niin poliisi on se, joka sen liikennevirhemaksun määrää. Ja, ja sitten taas katsastuksessa siellä tarkastetaan sitä, että se auto on turvallisessa kunnossa käyttää ja, ja täyttää myös sitten ne vaatimukset, mitä sillä on. Ja, ja, ja se, että jos nyt sitten katsastuksessa on ajoneuvo, jossa havaitaan, että päästöt on pielessä, niin silloinhan se määrätään korjattavaksi. Ja, ja sen, siinä katsastuspäätöksessä, niin sillähän ei ole merkitystä sitten, että minkä takia se on viallinen. Ja, ja, ja sitten niin kuin, äh, lainsäädäntö päästömanipulaatioiden osalta, niin sehän lähtee siitä, että se. Manipulaatio on tehty tahallaan, tai oliko se nyt sitten. No, ei. nyt en muista sitä, sitä sanoa, mutta siinä on tietty tahallisuus tai huolimattomuus. Ja, ja se, että jos nyt DPF tulee luonnollisesti tiensä päähän, niin sehän ei ole tahallaan tehty. No voihan siinä olla, että se on mennyt tukkoon sen takia, että sinne on laitettu ohjelma, missä aiheutuu hirveän paljon sitten hiukkasta sinne, joka sen tukkii. Mutta siis lähtökohtaisesti se, että katsastuksessa määrätään korjattavaksi, oli se nyt sitten huono huonolaatuisuutta ikäänsä tai manipulaatiota niin aiheuttanut sen rikkoontumisen, mutta että katsastus määrää ne vialliset toimimattomat laitteet korja korjattavaksi. Sitten nopeasti, jos, jos vielä tuosta tuli just mieleen, niin just katsastuksessa, jos vaikka huomaakin, että okei, siellä onkin suora putkisen DPFn tilalla, niin millä tavalla sitten se liikennevirren maksu, miten siitä sitten, soittaako poliisit paikalle ja sieltä tulee pillit päällä, että täällä on tapahtunut hirveä rikos vai miten hän niin Kyllä lähtökohtaisesti katsastaja määrää sen korjattavaksi. Ja, no, minulla ei ainakaan niin toistaiseksi ole tiedossa, että kukaan olisi suunnitellut tällaista, että siinä olisi sitten suora punainen puhelin poliisilaitokselle, että taas löytyi tämmöinen poistettu. Mutta, mm -hmm. mutta tosiaan, että katsastaja ei missään nimessä ole se taho, joka liikennevirhemaksuja voi määrätä. Että se on aina poliisi, joka sen, sen määrää maksettavaksi. Eli sitten näillä näkymin, en voi sanoa, että ainoastaan, mutta suurella todennäköisyydellä, jos saa sakon, niin sitten se on tien päällä. Tai liikennevirran maksun tuosta päästömanipulaatiosta. No se, se on aina poliisin määräämä. <sum> Joo. Se oli hyvin poliittinen vastaus. <sum> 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 Joo. Sitten lisää kysymyksiä. Onko kaikki euroluokitukset samalla viivalla euro 2 ja siitä eteenpäin? No joo, kyllä, kyllä siellä niin kuin on selkeästi se, se sanottu, että kyllä, kyllä se näin on. Ja, ja tavallaan eihän niin kuin, no, uutena asiana tulee se liikennevirhemaksu, mutta tosiaan näiden muutosten tekeminen, joilla päästötasot eivät enää täyty, niin nehän on ollut kiellettyjä tähänkin saakka. Ja ne on ollut samalla tavoin kiellettyjä niihin vanhempiin autoihin kuin uusiinkin. Että se ei sinänsä muutu mihinkään. Ja sitten, onko sanktio aina sama riippumatta, onko EGR tukittu tai DPF poistettu? Eli täällä varmaan haetaan enimmäkseen sitä, että onko jostain autosta vaan EGR tukittu vai onko sitten vedetty ihan kaikki laitteet sieltä pois. Että onko se aina vaan sitten sama, sama rike? No, tämähän on, on poliisin toimivallassa sitten. Et en, en tosiaan tiedä, miten he, he sitä lähtevät tulkitsemaan, mutta minusta se vaikutti sille, että se lainsäädäntö ei, ei erittele, että mikä se päästömanipulaatio siellä on. että se, se on päästömanipulaatio ja oli se sitten mitä tahansa, niin siinä ei ehkä ole. Mutta tosiaan en en poliisin puolesta pysty sanomaan, että onko heillä kykyä tulkita sitä jotenkin muuten. Sitten on tämmöinen vähän mielenkiintoisempi kysymys. Öö, tämmöinen verotettu liiketoiminta, tämmöiset softauspajat, kuten, kuten me, niin me ei tähän, en tiedä voiko sanoa, että rangaistaan, mutta voin sen nyt myöntää, että, että osa liikevaihdosta on ollut just näitä, että autosta on mennyt joku AdBlue, AdBlue-järjestelmä rikki ja sitten se ohjelmoidaan vaan pois käytössä, koska se on paljon halvempaa sille hmm. asiakkaalle. Ja sitten jotkut paikat kumminkin varmasti tulee tekemään tätä, tätä justiinsa, poistelee niitä, Postelee niitä ja sitten on kumminkin nämä teho-ohjelmoinnit vielä, että tuleeko tästä kumminkin semmoinen, se on aika selkeä asia, että on, on ihmisiä, jotka vielä sitä tekee, niin – vaikka siinä on se, se sakko tai siis se uhka, että siitä voi saada isotkin, isotkin sakot. Et tuleeko siitä sitten vaan harmaata taloutta periaatteessa lisää? No sehän on oikeastaan ehkä sellainen asia, että yrittäjät sen paremmin tietää, mutta minulla on jotenkin sen kaltainen tuntuma, että, että tavallaan jos ruvetaan harmaata taloutta harjoittamaan, niin se on sitten niin kertaluokkaa vakavampi teko kuitenkin ja rangaistukset myös sitten sen myötä, niin ne, on, ne ei ole sitten enää tämmöisiä niin seuraamusmaksuja, vaan, vaan sitten ollaan, ollaan, vähän eri lainsäädännön piirissä, että ainakin itse toivoisin, ettei yrittäjät siihen suuntaan lähtisi. Ja tästä sitten vähän jatkokysymystä, että onko se sitten, jos ei ole vaikka jollakin firmalla varaa hankkia niitä VTT-todistuksia jokaiseen automalliin ja moottoriin, se sehän on aika, aika arvokasta kumminkin, niin onko se sitten rike ohjelmoida niitä autoja ilman, että se asiakas ei muutos katsasta niitä? Vaikka jos puhutaan ihan pelkästään niin teho-ohjelmoinnista, että jätetään Joo. kaikki päästölaitteet vielä Kyllä. käyttöön. Ky Kyllähän se niin kuin näin on, että se mikä tahansa muutos sinne moottorin ohjaukseen, niin se muutoksen tekijän täytyy se osoittaa, että sillä ei ollut sitä vaikutusta siihen päästötasojen täyttymiseen. Eli silloin sitten voisi vois sanoa, että 99 prosenttia alasta on laitonta, tai niin sillä tavalla, että kun har, harva, harvat paikat sitä tekee sitä, että käyttää just, just näissä tutkimuksissa ja, ja ylipäätään niin asiakkaatkaan muutos katsastaa, just sen takia, koska mm. se on niin kallista. Kyllä. Että tavallaan ehkä tässä voisi vois ajatella niinkin päin, että liiketoimintaa sitten ehkä avautuu hyväksytyille softille ja semmoisille semmosille toimijoille, jotka joko käyttävät softaa, jonka joku muu on hyväksyttänyt tai sitten, että itse hankkii sen testin sille, niin sitten pystyy, pystyy hyvillä mielin niitä asentamaan ja asiakaskin saa asialliset dokumentit, jolla pystyy sen muutoskatsastuksen hyväksytysti läpäsemään. Ja ei ole mitään, mitään helpotusta meille tiedossa, että tulisi mitään halvempaa ratkaisua tuohon todistamiseen, kun se VTTn 3000 euroa No ei. Tuota testi. Kyllähän se niin kuin testiin täytyy perustua mm. se osoitus, että sinänsä niin kuin Ja se taitaa olla ainoa toimija, joka niitä tekee no, niin no käytännössä. No kyllä, joo. ei ole mitään oikeastaan kilpailuka siinä, että… Mutta kilpailuahan saattaa hyvinkin tulla, että jos, jos bisnestä on riittävästi, niin mikseipä joku muukin pystyisi samankaltaista laboratoriota pystyy laittamaan. Eiköhän laiteta <laughs> sitten se olisi varmaan monen toivoma, että kilpailua myös sinne suuntaan saataisiin. Kyllä, kyllä. Sitten semmoinen kysymys, että paljonko on päästölaitteiden ajateltu toimintaikä ja täytyykö tämän iän ylittäneiden autojen päästölaitteet toimia? Ja tiedän, että vastaa, että totta kai täytyy toimia, koska ne on siinä autossa ollut. Mutta jos, jos miettii semmoisella kannalla, että et onhan Suomen autokanta paljon vanhempi kuin mitä vaikka Keski-Euroopassa, niin jotenkin itsellä vaan tulee semmoinen kuva, että on paljon kalliimpaa omistaa auto Suomessa, koska yleensä meillä on sattua aina ne autot, jotka on mm. siinä iässä jo, että alkaa tulee just niitä, että DPF että on ihan mm. tukossa ja no Ekervikoin on aika paljon ollut kanssa, just autoja palannut vastaavaa ja yleensä sitten me suomalaiset joudutaan olla ne, jotka korjaa niitä saksalaisia autoja. Niin onko sinulla mitään kommenttia heittää, heittää tähän, tähän, kysymykseen? Että... No, joo, siis sinänsä niin jo niiden ajoneuvojen tyyppihyväksyntävaatimuksissa, niin siellähän tulee, tulee niin kun tietty tämmöinen niin kun, ikä, minkä puitteissa se saa vain tietyn verran heikentyä se, se toiminta ja se, se niin kuin vaihtelee, vaihtelee, hieman niin kuin sen mukaan, että mikä, mikä päästötaso siinä ajoneuvossa on ollut hyväksyntä hetkellä. Ja, ja sinänsä, että se mitä siltä autolta vaaditaan uutena ja, ja, mitä sitten katsastuksessa, niin nehän ei ole niin kuin sama asia ja mittaukset on erilaisia ja raja-arvot hyvinkin erilaisia ja, ja se taso sille toiminnalle, mikä tällä hetkellä katsastuksessa riittää, että se ajoneuvo menee, menee läpi, niin sehän on niin kuin sallinut sille järjestelmälle aika paljon sitä tehon Et Sinänsä niin kuin arvasit, niin vastaan, että sen järjestelmän tulee toimia sen ajoneuvon koko elinkaaren, mutta eihän sen tarvitse toimia samalla tasolla kuin mitä se on uutena toiminut mutta se on tavallaan jo siinä, että et meillä ei tehdä uusia tyyppihyväksyntätestiä joka vuosi katsastuksessa vanhoillekaan autoille, vaan että se on ihan eri mittaus ja sen raja-arvot ovat erilaiset. Kyllä. Siinä oli oikeastaan ajoilla no, kaikki kysymykset, mitä pystyttiin kysymään. meitä kysyttiin myös paljon kysymyksiä, mitkä oli ehkä sit suoraan enemmän sinne. Poliisi päätyy. Mutta tota, miten sitten, jos mietitään tulevaisuutta autojen virittäjille ja omistajille? Niin, niin, miten tämä laki nyt vaikuttaa sit tulevaisuudessa autojen virittämiseen? Saako he enää nyt virittää niitä tieliikennekäytössä olevia autoja? Joo, tässä nyt oikeastaan tämä myös niin kun liittyy siihen, että meillä tuossa reilu pari vuotta sitten tuli tuo uusi rakennemuutosmääräys voimaan, jossa mahdollistettiin esimerkiksi tehonnostoja huomattavasti enemmän kuin se aikaisempi Määräys mahdollisti. Ja, ja sinänsä se virittäminen tietyissä rajoissa ei ole jatkossakaan kielletty, että se, se on ihan mahdollista ja siellä on aika paljon jopa niin kuin sallittu, että tehoja voidaan nostaa. Mutta niin kuin on ollut aikaisemminkin, niin sen päästötason täytyy jatkossakin säilyä. Ja, ja nyt siihen sitten tavallaan on, on tullut uutena se, että Esimerkiksi moottorin ohjauksen tai sitten päästölaitteiden poistamisen tekeminen yrityksille no ja toki myös yksityishenkilöille on kielletty. Ja samoin se, että se sen käyttäjän niin tulee, tulee myös sitten varmistua aiempaa tarkemmin, että ne muutokset, mitä hänen ajoneuvossa on, että se on muutos katsastettu ja on osoitettu siinä niillä dokumenteilla, että se päästötaso täyttyy jatkossakin. Eli mä oon muutamalta katsorilta kans kyselyt tuosta aiheesta, tai kysynyt vaan, että miten, miten saa auton laillisesti muutoskatsastettua niinku teho-ohjelmoinnin. Ja siellä on sitten tullut nämä vastaukset, oliko se 2009 ja aikaisemmat autot, niin ne meni sillä, menee sillä, tuota, että saa sen 20 pinnaa tehot nousta siitä, onko se tehokkaimmasta Joo, siis siinäkin niin kun on nyt se niin kuin mahdollisuus tosiaan, että siihen ajoneuvoonhan aina voidaan soveltaa käyttöön ottaa ajankohdan vaatimuksia tai uudempia. Ja, ja tavallaan siellä on nyt sitten edelleen voidaan tietyissä kohdissa soveltaa tosiaan niitä vanhempia autoja koskevia vanhempia säädöksiä. Ja sitten, sitten on, on vaihtoehtona myös sitten siihen oli, oli just niin menossa, että sitten kun on sanottu että 2009 ja uudemmat autot, niin ne vaatii sitten sen VTT-todistuksen siitä, että päästöt ei, ei ole muuttunut. Ja näin on siis niin kuin sanonut, että ne aikaisemmat ei niin vaati sitä, että menisi vaan sillä, en tiedä onko tämä virheellistä tietoa sitten, mitä olen no. saanut katsoreilta, mutta näin, näin on niin kuin sanonut, että, se on se 2009 jälkeenpäin, niin vaati sen todistuksen VTTltä. Mä ehkä täytyy tämä asia vielä tarkistaa. Joo. Lähtökohtaisesti kuitenkin minun mielestä tilanne on sen kaltainen, että myös ne 2009 ja vanhemmat vaatii, vaatii nykyisellään sen selvityksen siitä, että päästötasot ovat edelleen ne, mitkä on ollut uudessakin autossa. No tästä justiinsa sitten olin tavallaan menossa siihen, että jos tilanne olisi, että ei, tarvi, ei tarvitse tuota sitä päästötodistusta, niin – miten sitten jos kun tulee ne laitteet, mitkä, millä sitten näkee, että ohjelma on muutettu, niin sehän sitten taas muuttaa, muuttaa niin kuin sitä, menee vähän niin kuin solmuun, solmuun nämä. Joo, siis, siellä niin kuin, koska toi niin kuin meidän sääntelyt tavallaan sitähän tehdään useammassa tasossa, että on, on lait ja asetukset ja ja sitten on vielä määräyksiäkin sen alle. Ja, ja tavallaan niin kuin aina mitä alemmalle sääntelytasolle mennään, niin sitä teknisempää siellä on se sääntely. Ja käytännössä nyt sitten viime kädessä se, että minkälaisia muutoksia voidaan sallia joko ilman muutoskatsastusta sitten muutoskatsastuksen kanssa tai sitten ajoneuvoteknisellä poikkeusluvalla, niin ne tulee sitten sieltä määräyksessä. Ja, ja, siellä on aika tarkallekin tasolle kirjoitettu, että mitä muutoksia mihinkin järjestelmään saa tehdä ja miten. Miten sitten toi auton omistajien näkökulma? Varsinkin nyt mediassa on aika paljon peloteltu tästä. Mitä sanoisit, sanoisit tuota niin perusauton omistajalle, joka nyt alkaa miettimään, että hetkonen, onkohan mun auto ohjelmoitu jo? joskus kymmenen vuotta sitten, vaikka ostin auton kolme vuotta sitten. Tai ylipäätään, että mitä, onko sulla mitään kommentteja antaa auton omistajille, että pystyisi varmistamaan, että ne ei saisi sitä liikennevihden maksua sitten. No, no, tässäkin ehkä voidaan antaa eri ryhmille erilaisia vinkkejä. Että et tavallaan, niinku, jos ajat tavallisella autolla ja sinulla ei ole mitään epäilystä – syytä epäillä, että siellä nyt jotain muutoksia olisi tehty ja mahdollisesti autoa hankkiessa olet useampaakin samanlaista autoa käynyt ajamassa ja yksi niistä, minkä olet itse ostanut, niin ei ole esimerkiksi tuntunut paljon tehokkaammalle kuin muut, niin varmaan voi aika rauhallisella mielellä olla, että sille on tuskin mitään tehty. Ja, ja, sitten taas ehkä, ehkä semmoisille käyttäjille, jotka mielellään haluavat virittää autoja, niin ehkä heille semmoinen evästys, että nyt vaan jatkossa täytyy vaatia, että saa semmoisen softan sinne ajoneuvoon, mistä toimitetaan joko tyyppihyväksyntä todistus tai sitten se tutkimuslaitoksen raportti siitä, että se täyttää ne päästövaatimukset jatkossakin. Me vähän juteltiin jo tuosta, tuosta että miten saisi sitten autoa virittää laillisesti. Just puhuit tuosta päästötodistuksesta. todistuksesta. No, tämä on vähän tämmöistä viimeistä vapaata keskustelua, mutta eikö se olisi kaikille tavallaan parempi jos tästä prosessista tehtäisiin helpompaa tästä muutoskatsastuksesta. Ja Eikä sen tietenkään niin kuin sun vika ole, että maksaa niin paljon <laughs> se päästötodistuksen saanti. Joo, no siis eh ehkä tässä niin kuin on taas semmoinen ajatus, että sinänsä se muutoskatsastaminen jossain määrin helpottu tuossa edellisessä määräysmuutoksessa, että sinänsä aiempaa suuremmat muutokset ihan muutoskatsastuksella menee läpi. Että se, se niin voisi pitää ihan merkittävänäkin helpotuksena. Mutta sitten taas se ympäristönäkökulma, että ehkä siinäkin niin kuin täytyy täytyy vähän myös miettiä sen oman auton ulkopuolelle. Että tavallaan se, että vaikka se itsestä onkin hirveän kiva, että saa tehdä muutoksia autonsa, niin sitten täytyisi myös muistaa ne, ketkä on siellä auton ulkopuolella. Ja, ja sillä tavalla tai toisella, niin se osoitus siitä, että se täyttää edelleen ne päästövaatimukset, niin se vaan on, on semmoinen, mikä tarvitaan. Ja ja, ja ehkä niin kuin se, että tässä saattaa olla semmoinen muutosvaihe, missä, missä tosiaan se nähdään ehkä hankalaksi ja jopa arvokkaaksi, mutta sitten taas, että siinä vaiheessa, jos on ohjelmistoja, joilla tämmöinen tota, osoitus siitä, että päästötasot säilyy, niin on yleisesti saatavilla, niin sitten se kustannus per yksi ajoneuvo, niin sehän jää niin kuin paljon pienemmäksi, että ei suinkaan ole kyse siitä, että jokainen auto tarvitsisi sen kalliin testin, vaan se yksi moottorityyppi ja yksi ohjelma tarvitsee sen testin. Ja, ja sitten sitä samaa ohjelmaa voi niihin muihin samanlaisiin moottoreihin ja autoihin laittaa, ja, ja, silloin se kustannus siihen yksittäiseen ohjelmoituun autoon niin jää huomattavasti pienemmäksi. Pakko vielä takertoa yhteen juttu, kun mä tiedän, että, että kollegat tuota tarttuu tuohon kanssa, kun sanoit sitä, että hankkii sen todistuksen yhdelle ohjelmalle ja sitä vaikka se antaa kahden litran TDI-moottoreihin ja sitten asentaa periaatteessa samaa ohjelmaa niinku muihin autoihin, mutta saako sitä mitenkään sitten muokata, jos jossain autossa vaikka onkin heikompi polttoainepumppu tai vastaava, että se ei tuota niin paljon, niin saako sitä sitten mitenkään niin No, kyllä se tuota, Vai onko se vaan ihan ky niin kuin... se on se yksi ohjelma, mikä tietyssä moottorissa, ja, ja tokihan se, että jos siellä nyt on erilaiset suuttimet tai turbot, niin sehän ei ole enää sama moottori. Niin, no se on ihan niin, <laughs> täysin joo, selvä, selvä asia, mutta se, että joo. miten tämmöiset pienet säädöt sitten. No jos ne on siinä hyväksynnässä jo otettu huomioon, eli tavallaan onhan se sille ohjelmalle mahdollisuus hankkia – semmoinen hyväksyntä, että olettaen, että se siis pystyy läpäisemään ne testit. Että näillä parametreilla, että siinä on vaihtelua näissä ja näissä parametreissa ja näin ja näin paljon. Ja jos se kaikella sillä välillä ne vaatimukset täyttää, niin ei, ei sille pitäisi niin kuin estettä olla. No niin. Kyllä. Onko vielä jotain? Ö, jos ei sulla ole mitään lisättävää, Onko hyvin tarpeeksi laajasti keskusteltu vai herääkö vielä jotain, mistä? No, sa sanotaan, että on laajasti keskusteltu ja ehkä tähän hätään ei lisättävää hirveästi <laughs> ole. Kyllä. Mä olen ainakin tosi tyytyväinen kaikkeen, mitä ollaan saatu tässä kasaan. Mä uskon, että tästä on myös katsojille ja kuuntelijoille tosi paljon hyötyä ja ehkä saadaan semmoisia turhia väärinkäsityksiä. Niin kuin Toivottavasti toistettua. niin. Ö, Kiitos Teemu, kun tulit vieraaksi. Jos katsojat haluatte käydä katsomassa lisää tota, meidän ää, juttuja, niin auto Sieltä Sieltä kirjoit tullaan kirjoittelemaan tästä aiheestakin sinne myös lisää. Ja meiltä saa aina tulla kysymään, jos on jotain kysymyksiä aiheeseen. Kiitos. Kiitos. Kiitos.